Onko se sauna jo? Onko se jo sauna? Sieltä tulee kuulaa saatana. Joo, sauna jo! Onko saunalla jo vittu? Oliko ennätysaika? No, ryhmä meni ihan täysin. I meant to in the building. What? I'm going inside the building. Oh, we have an English hero. Yeah. Come on, let's go. Inside. Että oikea! No omia. Vitun tupla syö. Hey, there's no respawn. Hey, dude! Wrong way, that way. Spain is that way. Okay. Hey, there. Push him up! Are you entering the second level? Yeah. Okay. Yeah, let's take that. Mut loppuu akku ennen kuin tää peli alkaa. Sä saat hyvän videon taas YouTubeen, kuinka vittu pelin alut kestää vittu. Niin ja hinkata aseita. Hyvä. Kaikki hinkkaa menee YouTubeen. Ja sitten mennään, sano! Eikko! Kukkulaisten kautta suoraan täysiä saunalle. Hän tulee mukaan, hän tulee mukaan. Ei, Tiikka, run, run! Sama, mä teen sama. Mä teen sama. Okei, okei, let's go! Se. Joo, mä sain 4 sieltä jo. Ah, hyvä. Päätäis ottaa loputkin. Vessolta.
maalikin. Hei, voi ylhäät voi joka tuo kakkonen. Pidä tänne ikkuna. Tossa haut tuossa. Kakkosen ykkönen. Kakkosen ykkönen. Ui helvetti! Juu, sieltä tulee, se on aika... ...tappuko. Oliko tuo asia sun? En mä nä. Nyt hengiti siihen. Tää kakkosen aukas. Mä tein tällaisen koukkausliikkeen. Anu mä! Tippu. Et ikkuna huoneessa? Tipas. Onks siellä looma vai vihu? En tiedä, mutta se tippui. Vittu, mä en saa linjaasi. Saitu cover me. Ai niin, voi nää käsillä. Okei. Cover fire right now! Mistä ne ampuu? Sisäpihan siinä aukassa yks. Oo, ja sit on tohto kerros haukka. Pojat, suoja tulta. 3, 2, 1, nyt! Tippuks. One down. Se tippuu jo kyllä, mutta ei mitään. Tänne vaan, sinne vaan. Etene, etene. Mitä käy? Peso. Ei näy sinne ketä. Sisä. Ovi auki ja sisä. Valmiina. Ketkä menee? Mahdollisesti yksi. Kyllä. Vähän lipas. Vittu, mennä ryminällä. Ryminällä. Mennä ryminällä, kun sopet. Tosta vaan tuosta. Onko apua tuosta, iso? Ei oo. Yksi tippu soi vissiin toinen. Nyt mennään ryminällä, vittu. Sä lähet ja me lähetään. Mennään kaikki kolme. Joo. Ja nyt. Vittu sinä. Älä sitä. Vittu on kappale ampuu. No tosta iso. Yeah.
Joo joo. Putkeja. Liitä tänne enempää purkkaa. Enemmän purkkaa. Häh? Liitä tänne enemmän purkkaa. Hei! Tää on puskettu. Hei! No ihan tyhjät noin kaks. Tulkaa, tulkaa. No tule, tule. Tuossa on 5 metriä hakka tuonne. Ei tässä mitään. Mitä? Tuttu on ollut. Hei. Ampuu tosti. Pippu. Pakkaset. Tän puolella auki. Kakkoset tän puolella auki. Yhden näyttää. Sitten on tänne liikettä. Tätä. Mä katon ettei ylhäältä. Kuka siellä on? Ei edes nähdä mistä tulee. Ai, paketikko. Joo, asuma. Asuma! Asuma! Mitä helvetissä toi? Mitä vittu? Toi oli aika tyylikäs. Mä täytyy saa saunan haltuun. Tuokaa tähän joku. Vahvistuksia tähän. Tohi olis pimeässä näkynyt.
Kaunassa keltaisia. Yes. Kaunassa keltaisia. No se on sisällä. Välikäs oma. Se on se ove aukalla. Mikä tuo sun kaveris nimi oli? Perjaa mä muista. Joo. Hei! Etene, etene! Vesa! Häh? Kirjoit! Onks tota lehtihuoneet? Ovella tos kulmaa, kun jätkää. Onks lehtihuoneet ketä? Kuule! Vittu!